aurinko alkaa laskea täällä New Delhiissä ja JP Greens Golf Clubilla. Oltiin siltapäivä iltapäiväpelejä Mikko Ilosta. Mikko oli vahvassa vireessä lähdettäessä kisaan, mutta heti alusta näki, että ei ollut ehkä ihan oma itsensä kautta parhaassa terässä nimenomaan tänään. Mikko pelasi lopulta paarissa. Ihan melko hyvää lyömistä jo lopussa. Etuisi meni kaksi yli ja takaisin kaksi alle. Eli hän lähti liikkeelle kentän takaisin ja lopetti etuysiin. Kalle Samoijasta sen verran, hän ei tuossa saamun videossa näkynytkään. Kalle pelasi lopulta tänään tuloksen plus neljä. Todella harminen alkukilpailu. Pelasi itse asiassa neljä viimeistä reikää ekalla kierroksena neljä yli. Joten huomenna vaatii todellista supertulosta, jotta pääsi viikonlopun peleihin kattio joka päivän jälkeen miinus yksi, mutta nyt siirrytään maestro iloisen haastatteluun. Katsotaan millä mieli Mikko lähtee seuraavaan päivän mitä näkin tänään kentällä avauskierros 72 avanta Mastersissa. Mitä jätti käteen? Aika vaisu päivä oli. Tota noin, ei, jostain syystä ei, tota noin, roppa tuntunut ihan omalta tänään. Että oli, tota, hyvätkin lyönnit oli pikkasen poissa koko ajan. Et se, tota noin, yhdessä, yhdessä on tapahtunut ihmeitä. Tota eilen tuntui vielä ihan hyvältä, mutta toivottavasti tota se kääntyy takaisin huomenna. Että on sama tatsi kuin on ollut tässä. Niin sä olit jo kaksi yli, siinä oli aika paljon helppoja virheitä. Sä olit kuitenkin koottu vähän ittees, miinus kaksi takaisin ja paarissa, niin millaista lähtökohtaiset huomiseen ja mitä tavoitteet? Siis mähän löin loppukohta ihan hyvin tuossa noin. Niin kuin sanotaan, että koko takaisin oli niin kuin suht hyvää Et siinä ei, niinku ollut, siellä ei tullut mitään hasseja ja, ja, ja pikkasen lähemmäs reikää pitää päästä. Tuossa niinku viimeisellä pääsin hyvästä paikasta tökkään, mutta löin vähän liian kovaa vaan. Mutta tota... Ei siinä mitään, jatketaan tuota samaa, mitä me tuossa takaisin vedin oikeastaan, niin vähän paremmalla tunteella, vähän vahvemmalla tunteella. Pallo ei lennä ehkä ihan niin pitkälle nyt, kun tota noin, on lentänyt. Ja, ja, ja. Mutta tota noin. kyllä se alkoi vähän aukeamaan, kyllä se tuntui vähän paremmalta tuossa takaisin. Millaisia tunteita herättää se, että Jaska ja Kramberi vetää miinus viidessä se ihan kärjen tuntumassa? tuli tämä yhtään yllätyksenä herra Iloselle? No ei tietenkään. Että kyllä, niin kuin, se on sellainen kenttä, mikä tarjoaa, tarjoaa kyllä hyvän, pelaamisen, hyvän pelaamisen, hyvä ja, varsinkin Jaska niin näytti harkkarundilla, että se tikkaa väylällä ja tikkaa kriinille, se on sitten siitä, että, pistääkö putteja sisään, niin ilmeisesti muutama on tänään mennyt. Kiitos Mikko ja nähdään huomenna aamulla 8.30. Kiitos.